Fatalistia. Onneksi on penkki. Tuo kohtalo. No niin, kiitos. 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 Mikä 2020? Siivottiin eilen, se mä en ois ajanut sitä kertaakaan tässä pari kuukauteen. Jätkät on jo ihan lämpösinä täällä, kun ajanut mon tunti. Meitsin eka veto. Jätkät valittaneet jarrut hävii, niin tolleen ne voi olla, ne hävii, kun kyntää tuo hanges. Huhhuh. Aikamoista meininki. Kai mäkin nyt sit tuu parkikselle asti. Oho. Meni vähän sivusta. Roll. Möyri, möyri. Ai että, mikä auringonpaiste. Tässä oli aivan helvetimoinen homma eilen. Ei mennyt hukkaan. Pystyy ajaa. Show me the way, because mä en ole vielä ajanut sitä nyt eilisten lapparointien jälkeen. Jahas. Ai niin, missä se takajarru oli? On se siellä. Ei. Ei. Nyt lopetaan se jarrun painaminen ja keskitytään kääntymyyn. Mä vetäisin epikin ja dokin liittymässä pihalle. Ai jäi, se on paha, kun siinä on se... Siinä on se pieni nyppylä, niin siitä lähti sinne oikein. GoPro mount, winter edition.
No niin. Jahas, mikäs sitten? Tätä on vaikka Epic Nullstoot. Takajarru löytyy. Nyt meni hyvästä raosta. Pikku keissi. Puolittainen hyppy. Epic. No niin, kokeillaan ottaa tommonen easy kymilinja. Tarkoitus on se, ettei tarvitsisi jalkautua. Hui! Olkapää mennä sitten tähän tuttavuutta tommosen säärenpaksisen männyn kanssa. Mä olisin saletti jäänyt kakoseks. Tää kohta meni, joo. Sitten mä otin sisäkaarteesta teille lunta pois, että pääsi helpommin kääntää tänne oikealle. Nyt pitäis sit päästä tonne ylös. Voisi olla vähän enemmän pitoa. Steepy.